En saa lisää Instagram seuraajioita Älä myöskään ainoastaan odota muiden ihmisten kommunitoitamaan sinun kuviin vaan muista myös kommentoida muiden kuvien. Älä kädes harkitse automaattisen ohjelman käyttämässä. Nice, cool, wow. Tyyppien kommuniken jättämisen, vaan ole aito. Lue kysy ja kasvattaaksesi Instagram kannattaa myös kommunikoida omien seuraajien ulkopuolella. näyttää perä follow-of-unfo-taktiikkaa ja kommentoi. Ja tykkää samankaltaisen tien sisällöistä. Voit käydä vaikka päivässä läpi kymmenen tilia. Ja matkailu, jätäkin olla. Jättää kommentteja ja mielenkiintoisia kuvia.